Joo, ajattelin tehdä nyt sitten niin seitikeittoa, eli kalakeittoa pakastekalasta. Mä teen ihan perus seitikeiton, mitä olen aina tehnyt. Eli siihen tulee, tässä mulla on kilo perunoita, ihan yleisperunaa, kiinteätä perunaa, kilo, niitä on 5 kappaletta. Sitten siihen tulee tosiaan niin 1 sipuli, sitten porkkanaa. Mä laitan nämä kaikki. Mä tykkään, että siellä, joskus mä laitan vaan 2, mutta nyt nämä on sen verran pieniä, niin mä laitan nämä 4. Sitten tulee tilliä tietenkin siihen. Ja sitruunaa. Mä aikaisemmin on laittanut sitruunamehua siihen, kun mä oon lisännyt, mutta se helposti, jos sitä vaan vähänkään liikaa keittää, niin se niin kuin juoksettuu se kerma. Niin mä laitan nyt sitruunan kuorta. Mä oon tästä ottanutkin jo toiseen leivonnaiseen, oon ottanut tästä tää sitruunan kuorta, niin mä laitan nyt sitruunan kuorta tähän keittoon. Sen voi myös jättää pois, jos ei tykkää, mutta se sitruuna tuo hyvää makua. Sitten laitetaan ihan kuohukermaa siihen, purkillinen 2 desiä. Ja kuivattua tilliä tulee siihen alkuun, kun mä aloitan voin kanssa pyörittelen noita mausteita ja sipulia, niin siihen tulee kuivattua tilliä, mutta muuten sitten tulee keittoa ihan tuoretta tilliä. Ja valkopippuria, kokonaisia pippureita, laakerilehti, se puuttuu vielä. Se laitetaan vielä sitten se laakerilehti. Laitetaan 2 tämmöistä pientä laakerilehteä sinne. Näin. Ja otin ihan äsken justiinsa sulamaan tämän pakasteesta. Tässä on 400 grammaa, eli valmiita annospaloja, niin se saa tässä nyt sen aikaa, kun mä pilkon noi vihannekset, juurekset ja sipulit ja näin, niin se saa siinä vähän sulaa. Ja sitten kun se perunat ja porkkanat on kiehumassa, niin sillä aikaa mä pilkon näitä pienemmäksi. Eli aloitetaan sillä, että pilkotaan noi perunat ja sipulit ja porkkanat. Nämä porkkanat on pesty, niin mä en nyt tällä kertaa näitä kuori, koska näissä ei ole mitään paksua kuorta ja nämä menee tosi hyvin tällain tuohon keittoon. Niin en nyt kuori. Leikkaan tosta puoliksi. Ja sitten pienennetään. Mä yleensä laitan aina tämän porkkana aika pieniksi, koska mä lisään nämä yhtä aikaa tuohon keittoon, niin suurin piirtein kypsyy samaan aikaan sitten, mutta ei se haittaa yhtään, vaikka nämä porkkanat jäisi al denteksi, että ei niiden tarvi olla ihan kypsiä. Musta ne on hyviä, kun ne on semmosia pureskeltavia. Niin. Eli tykkään leikata tämmöiseksi pieniksi.
No niin, tässä nyt on kattila kuumentumassa. Niin aloitetaan siitä, että laitetaan tänne, mulla on tässä nyt 50 grammaa voita. Ja tuolla taustalla voi kuulua nyt, kun vesi kiehuu tuolla veden keittimessä. Siinä on nyt 50 grammaa voita. Tarvittaessa laitetaan lisää, mutta katsotaan riittääkö. Antaa sen siinä nyt sulaa ja sitten lisätään sinne sipulit ja mausteita. Ja laitetaan sinne sipulit. Eli 1 sipuli. Ja pyöritellään niitä siellä. Eli kuullotetaan näitä sipuleita täällä. Sitten lisätään sinne kuivattua tilliä. 2 teelusikallista. Ja 1 teelusikallinen valkopippuri. Ja tässä vaiheessa laitetaan sitten tätä sitruunan kuorta.
ihana tuoksu tuli heti. Sitä voi mielen mukaan laittaa. Mä laitan nyt niinku 1/4 tästä sitruunasta, että kuorta. Noin, ja sitten lisätään vettä. Ja tässä vaiheessa voisi kyllä laittaa vähän sitä porkkanoita tänne kanssa. Pikkusen pyöräytellään tuolla mausteessa. Ai, kun tulee hyvä tuoksu. Sitten mulla on tässä kiehuvaa vettä, niin lisätään sitten laitetaan tämä litra. Ja mulla on tässä iso kattila. Eli litra meni kiehuvaa vettä sinne. Ja nyt se näyttää aivan niin kuin siellä olisi kalaliemi, mutta siellä ei ole kalalientä, vaan siellä on pippuria ja tilliä ja sipulia. Ja nyt kun se oli kuumaa vettä, niin se rupeaa heti kiehumaan. Lisätään sinne suola. Ja mä oon niin monta kertaa tehnyt tätä kalakeittoa, että mä tiedän, että mä laitan 2 teelusikallista suolaa. Perunat vie suolan makua pois ja kala. Ja nyt kun nämä ihanan pieniä nämä porkkanat, niin mä lisään tänne nyt sitten tää perunatkin. Kalakeittohan on nopea tehdä. Noin. Sitten lisätään sinne kokonaisia maustepippureita. 2, 4, no siinä on noin 10. Ja 2 laakerilehteä. Ja nyt tämä saa jäädä tänne sitten kiehumaan. Semmoinen 10 minuuttia. Katsotaan sitten, kun perunta alkaa olemaan kypsiä, niin sitten lisätään toi seiti.
mä sillä aikaa nyt pilkon seitiä. Se saa nyt jäädä sinne kiehumaan. No niin, nyt kun se alkaa kiehumaan, lisäisin ton kuuman veden sinne, niin mulla on levy nyt 3, asteikolla 6 tämä levy, niin mä lisään tämän kannen tähän päälle. Höyryt saa tulla tonne ulos sieltä ja se saa siinä nyt kiehua 10 minuuttia. Ja sillä aikaa mä nyt toin Alaskan seitini pienempiin annospaloihin. Eli tää on tässä nyt sulanut, niin sen aikaa kun mä aloin pilkkomaan noita sipuleita, niin tää on kyllä aika hyvin sulanut. Että tää on just semmoista kohmeista, joka on hyvä leikata. No on tärkeää, että siellä on sitten tämä merkki, tämä MSC-merkki näissä kaloissa tuotteissa, kun ostaa, että se on niinku turvallisesti, eettisesti pyydettyä kalaa. Hyvä. Ja tässä on 400 grammaa, yksi painaa sen 100 grammaa, niin mä leikkaan tän yhden aina 4 osaa. Ja nyt se leikkautuu tosi hyvin, kun se on ollut tässä vähän aikaa tässä huoneen lämmössä. Tosi hyvin leikkautuu. Joskus mä oon laittanut tähän määrään perunaa niin 6 tämmöstä, eli 1,5 pakettia, mutta nyt laitetaan 400 grammaa. Näin. Nämä riittää. Eli siinä on hyvä määrä seitikalaa keittoa. No niin. Nyt täällä on kiehuttu – 12 minuuttia. Ihana tuoksu tulee tästä. Joo. Perunat on sillä, ei ole ihan kypsiä, mutta melkein. Niin nyt lisätään sitten tänne nämä kalapalat. Eli kohmeista on vielä vähäsen tämä kala. Mä vähän laitan 4 nyt ton, koska nämä on jäisiä, niin sehän viilentää nyt tämän keiton, niin laitetaan sinne. Mutta ei tarvitse kiehua kovalla, koska näähän rupeaa hajoamaan sitten nämä kalat. Eli kalat on nyt lisätty ja ne kypsyy 10 minuutissa. Tämä seiti, niin antaa niiden nyt siinä kiehua ja sitten mä lisään siihen vielä tuoretta tilliä ja kermaa. Mä laitoin nyt 5 ton levy. Rupee varmasti ihan kohta kiehumaan. No niin, tuolta rupeaa kiehumaan. Antaa sen siinä nyt alkaa kiehumaan, mutta se ei saa ruveta liian kovasti kiehumaan. Mielellään vaan sillai hiljaa poreillen. Nyt siellä pulpahtelee, niin mä laitan kannen päälle ja valvo, ettei se rupea liian kovaa kiehumaan, mutta 10 minuuttia saa suurin piirtein olla. Sitten lisätään kerma ja tilliä.
Tää on nyt ollut tässä 5 minuuttia. Mä tulin katsomaan, ettei tää kiehu liian kovaa, niin tää on just sopiva. Hiljalleen poreilee tuolla. Vähän niinku hautumalla. Juuri näin. Pysyy kalat ehjänä ja näin. Eli vähän niin kuin hauduttamalla ihan vähän poreilen. Vielä 5 minuuttia. Sitten kerma. No niin. Nyt on nämä kalat tai seitipalat täällä ollut. Niin 10 minuuttia. Ja ai että. Nyt lisätään tänne kerma ja tilli. Eli mulla on tässä laktoositonta kuohukermaa. Voisi laittaa ihan tavallistakin kermaa. Mutta minä lisään nyt tähän 1 purkin eli 2 desiä kermaa. Ihan vähän vettä purkin pohjalle ja sieltä saadaan vielä maut. Tai ottaa tommosen kapeamman kauhan tässä vaiheessa. Ja tätä ei tarvii sitten enää keitellä. Siis aivan loistavan näköistä keittoa. Laitetaan sinne vielä tilliä. Tuoretta tilliä. Tilli kuuluu kalakeittoon. Sitä saa olla paljon. Ruoka on valmis. Ei siinä kauan mene. Otetaan tuo laakerilehti pois, kun se kerran tuli tuohon esille. Ja voidaan maistaa sitä. Joo, kyllä se on just semmoista niin kuin pitääkin. Ja nyt sitten, tätä ei kannata kiehutella niin kuin kovallaan tätä, kun tähän on laitettu tämä kerma. Mä oon aikaisemmin laittanut tässä vaiheessa sitruunamehua tänne, mutta olen oppinut tässä vuosien varrella, että se kannattaa lisätä se sitruunamehu vaikka omalle lautaselle, eli laittaa sitruunaviipaleita esille ja sitten lisää sitä sitruunamehua niin omalle lautaselle keittoon. Ja tässä nyt on niitä sitruunan kuorta mausteena, niin tämä on aivan mahtavaa. Ja vinkiksi, että olen joskus laittanut sitruunapippuria ja se sopii erittäin hyvin kanssa tähän näin, mutta mulla ei sitä, mä harvemmin ostan sitä. Mutta kun mulla on sitä ollut, niin mä oon sitä laittanut kalakeittoon. Siis täydellistä. Täytyy sanoa, että kyllä tuli hyvää keittoa. Tämä on valmis tarjoiltavaksi.
Ihana keitto. Ai et.